Osku Torro, Helsingin EM-kisoista on nyt kuukauden verran aikaa suurin piirtein. Miten sä oot itse sen pettymyksen jälkeen kerännyt ja sisuuntunut kohti olympialaisia? No kyllä mutama päivä meni siinä vähän kiukutellessa, mutta se täytyy ottaa alas ja sitten sen jälkeen nollata. Että kuitenkin tiedossa oli, että uran pääkilpailu on nämä olympialaiset on tulossa, niin kyllä siinä aika nopeasti pystyy fokusoimaan taas sitten niin näihin kekkereihin. Minkälaisia asioita on treeneissä nyt erityisesti käyty läpi viime viikkoina? Nyt on lähinnä fysiikan virittelyä, että olen yrittänyt saada energiaa jalkoihin tuossa noin, pikkusen vaan semmoista jalkojen täyttämistä semmoisella ylläpitävällä puntilla ja pikkusen on juoksua yritetty saada teknisesti oikeanlaiseksi. Ja aika sellaisia pieniä perusjuttuja, tuttuja juttuja, mitä tässä ollaan käyty läpi. Pari viikkoa sitten viimeksi kilpaili Sveitsissä 2.24 oli siellä tulos, mutta se ei ilmeisesti kerro koko totuutta. Ei se kerro koko totuutta, että se oli kuitenkin korkea hyppy ja sitten 2.30 oli hyvin lähellä siellä kääntyä. Että mä lähdin siihen kisaan hakemaan hyppyvarmuutta ja se oli ihan alusta verryttelystä asti. Oli totta kai tuommoinen kilpailu, missä pystyy hypätä omalla tahilla ja omalla rauhalla ja muuta, niin on helppo toteuttaa itse asiassa sillä tavalla, että tulee varmaa hyppyjä, mutta se meni just niin kuin pitää kuitenkin. Tuolla on haastavammat olosuhteet tuolla Lontoossa, mutta edelleen kisa kuitenkin kertoi sen, että kunnossa ollaan. Niin sun ennätys on tältä kesältä 2.28. Minkälaisella tuloksella uskot, että päästään loppukilpailuun olympialaisissa? No kyllä mä pidän sitä mun ennätystä, että se on 2.33 viime vuodelta sisäradoilta. Että se 2.28 on mun ulkorata-ennätys ja se ei missään nimessä ole sen mun parasta itseäni. Veikkaan, että suurin piirtein sillä kauden parhaalla ehkä muutama sentti 2.30 huitteella, niin riippuu miten korotukset menee, niin kyllä päästään finaaliin. Ja meillä on tosi haastava kisa, että joka ikisellä, joka on viivalla, niin on mahdollisuus päästä finaaliin. Sullekin sama kysymys kuin monelle muulle. Moni urheilija viimeisenä päivinä ennen kisoihin lähtöä yrittää myös päästä irti vähän urheilusta ajatusta, mitä sä oot tehnyt rentoutuaksesi? No mä oon käynyt vähän uimassa ja kuunnellut musaa ja pelaillut Xboxilla kotona ja lueskellut, että mahdollisimman semmoista rentoa mukavaa. Ja varsinkin tässä, kun tuli hyvät kelit tässä edellisenä parina päivänä, niin on ollut ihan semmoinen kesäinen olo jopa. Kiitos, oikein hyvää kisamatkaa. Kiitos.